Moi guys, mä oon Nelly Russell ja no tervetuloa mun loppuviikon vlogiin. Oikeesti meillä on, kun me muutetaan niinku, no about tason viikon päästä, niin meille tuli tänään tämmösiä kauheita vihreitä laatikoita tänne. Ja mä oon, että miksi vihreät? Guys, mä en saa valoja keittiöön, koska se katkasin on tuolla takana. Mut joo. Mä oon tänään menossa Saralle. Testaa sen vanhojen kampausta. Ja sit illalla mä menen iskälle, koska mun toinen pikkosisko on Pariisissa luistelukisoissa. Niin sit mä menen Minton seuraksi iskälle. Mä olin äsken Saralla. Me kokeiltiin sille kampausta. Mä voin laittaa kuvan siitä tähän. Ja no nyt mä menen juna-asemalle. Mun piti mennä Dösäällä. Mut mä en ehtinyt mun Dösään. Joten mä kävelen. Mut raitisilma tekee ihan mukavaa, niin ei tässä midi. Oikeesti siis mä tykkään talvesta ja niinku näin. Mut Suomen talvi on niin ärsyttävä, koska oikeesti täällä on vaan tämmönen dark side. Ulkona on dark side ja silleen ei oo kylmä, mut silleen on kylmä. Ja sitten pitää niinku olla talvivaatteet. Mut basically täällä on niinku kevät. Mut oikeesti on tammikuu. Itse asiassa nyt taitaa olla helmikuu. Ei kun en mä oo itse asiassa ihan varma edes. Mut silti. Ja siis ja mun pitää olla 8 iskäällä. Kello on sen verran. Kello on joku 10 vaille. Et sille oikeesti kerrankin silleen legit aikataulussa. Koska yleensä mä oon näin 100 tuntia. No okei. Mä oon näin silleen, joo mä tuun tällöin. Mutta oikeesti mä tuun joku 20 yli. Joo, tuolla junassa oli semmonen mies, jolla ei ollut lippua ja sitten ne lipun tarkastajat tuli. Ja sit siis aikuinen mies. Ja sit se rupesi itkemään. Ja mä olin, että guys, what is going on? Nyt mä oon iskällä. Mintu is playing Heyday. Mä oon aivan paska tässä. Mintu on epätoivoinen aloittelija Heyday-pelaaja. Ja tossa on Fanny. Nyt mä menen hakee sipsiä. We're going to the kauppa. Oi. No god, give me back. Don't give me back shot. It was not... Guys? Send help, send help. Bro is doing some suora linja. Yes, it's really nice. Kato. Katsotaan. Wow. Kauhea. Joo. Oikeesti gen, guys. Mitä kello on? Joo. Nyt mä oon menossa Lilialle. Joo. Mä olen äsken Lilialla. Nyt mä menen suihkuun. Me palattiin vähän Minecraftia. Ja joo, mun huone on niin kaos. Tää koko talo on täysin kaos. Me muutetaan viikon päästä. Ja mä oon vaan... Mut joo. Suihku. Done. Kauheeta. Oikeesti mä vihaan mun hiuksia suihkun jälkeen. Mut anyways. Koot mä en varmaan katsoa äiskan kanssa jotain muoveja ja... No, siinä oli mun Saturday. Me katsottiin äitin kanssa Everything, Everywhere, All at Once. Semmonen elokuva. Siis ihan hyvä elokuva. Et niinku, mut siis siitä on hämmentävä. Joo. Nyt taisi sit semmonen tilanne, että
olisi aika tehdä mun... Vitsi. Että olisi aika tehdä mun vanhojen pukuasu, en mä tiedä, loppuun. Mullahan siis on se takki niin kun tehty jo. Sitten olisi tää home. Mä oon katsonut silleen Pinterestiin vähän. Niinku silleen, että miten niinku tehdään. Mut sit mä niinku ajattelin, että maalaisjärjellä niinku menee tää. Että maalaisjärjellä niinku tässä elämässä pärjää parhaiten, joten no... Joo. Koska siis mullahan on tää hame, minkä mä oon tehnyt. Ja tää on niinku aika hyvä niinku silleen... Hyvään niinku kaavaan tehty ns. Mut sitten koska se tulee tietysti olemaan pidempi kuin toi, kun toi on tommonen lyhyt hame. Niin sit mä en tiedä, että jos mä teen sen tolleen ja sit vaan niinku pidennän, niin tuleeko sit siitä kauhea? Okei. Edistyy. Tossa on nyt lehti tossa kameran edessä. Mut periaatteessa niinku pohjahame valmis. Tää on nyt ylösalaisin mun päällä, mut niinku tämmönen. Joo. Okei. Nyt mulla on niinku toi home. Se niinku se pohjahame valmis. Ja nyt mä teen siihen tämmöisestä kukkapitsistä semmoset. Nyt tää on niinku valmis. Melkein. Mä oon niin ylpeä. Tää on niin hieno. Joo, mä sain sen nyt valmiiksi. Ja silleen, että se pysyy myös mun päällä. Ja se on nyt niinku oikeesti. Mä oon niin ylpeä itsestäni. Mut anyways, joo, tässä oli mun viikonloppu. Ja niin nähdään ensi viikolla. Moikka!